yleisö, tässä saapuu vuoden 2019 ensimmäinen hahmo. Hän on mieshenkilö suoraan Kaustisilta. Kaustiselta! Anteeksi. Kaustiselta. Hän on Simpsa. Bom, digi, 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 bom, digi, bom. Potkii, yes. Lasi päähän, kun sorvataan, Salminen. No niin. No, oot vain lähtenyt. Jes, tervetuloa Simpsa. Simpsahan on sun nimi. Simpsaks ruukataan sanoa, juu. No niin. Joo. Simpsa. Sehän on vähän niinku Sampsa. Simpsa, no se on vähän niinku Sampsa. Mutta se Kujalan Sampsa, niin. Se on joku pelimanni. Siihen ei pidä sekoittaa Ei ollenkaan. pidä sekoittaa siihen. Tää lukee, että Simeon alakääpä on oikein nimi ja sä asut... Simpsaks ruukataan sanoa. Näin sä taisit kertoa. Sä asut tän mukaan niin... Kotona. Niin sun äidin ja isän luona. Elikkä ootko sä tämmönen niinku peräkammarin poika? Me korjaahan mopua, Salminen. Mä oon 38. En tietenkään oo mikään peräkamaripoika. Aivan, just näin. Siellä peräkamarissa asuu mun isoveli. Se ei muuten lähe. Se ei lähe mihinkään. Hyvä, mutta Simpsa, jos saa kysyä, niin jos sä et oo peräkamarin poika, niin missä sä sitten asut? Mä asun siinä etukamarissa. Ladies. Näin. Hyvä, mennään eteenpäin. Hei, Kaustinen, sä oot sieltä kotoisin. Niin sehän on tunnettu kulttuuripitäjä, siellä on ne festarit. Ei sitä vingutusta jaksa kukaan kuunnella. Mutta siis kaustislaista viulunsoittoperinnettä, sitähän ollaan viemässä jopa Unescon aineettoman perinnön arkistoon. Kaustislainen pilistelykulttuuri sinne Unesco-arkistoon pitäisi laittaa. No, mitäs tää pitää sisällään? Kaiken! Se on paras tunne maailmassa. Kun basso jytkyttää, sulla on luu ulkona ja sä ajat rinkiä siinä kylän kahden liikenneympyrän välillä. Lasi päähän, kun sorvataan! Mutta Simpsa, jos sallit mun sanoa, niin musta tuntuu siltä, että eihän nykypäivänä kukaan tollasta enää tee. Ei teekään. Sehän tässä onkin niin törkeä kamalaa. Autojumputus on katoamassa kokonaan. Niin se varmaan johtuu siitä, kun ihmiset on ympäristöasioissa aika paljon tiedostavampia nykyään, että tommonen huvikseen ajeluhan kasvattaa hiilijalanjälkeä ihan turhaa. Älä on noin salonkyläläinen. Grillillä muuten puhuivat ja TP:llä olikin sitten jo varmaa tietoa, että sä olit jossain Pelitsessä viime jouluna. Näin, alkuvuoden tärkein uutinen. No kuule Salminen, sillä sun Pelitsen lennolla. Niin mä saan ajaa 170 000 kilometriä autolla. Se tarkoittaa sitä, että mä saan ajaa sen meidän kylän Pilisringin 375 kertaa vuoden jokaisena päivänä, ennen kuin ollaan samoissa kilometrimitoissa. No se on kyllä kieltämättä aika paljon. Niin. Jaa, no nyt sillä myslillä menee hermot. Myslillä? Se myslin pemari, se ei muuten lähe. Se ei lähe mihinkään. No kuka tää on tää mysli? Kassathan Salminen. Kiitos. Kiitos Simpsa.